Vitu kultakala. Nine! More beer, more beer. More beer, more beer. Let's go. Nah, come on. Nah, come on. Nah. Onks sullekin? Juu, semmonen pikkupäki. Siis semmonen kangaskassi. Let's go. Niin, mut se, eikö siinä ollut... Pinkaan ei olis huomannut. Kaikki toi. Ei, kyllä me kaikki nukutaan samassa sängyssä tuolla ylhäällä. Mikä vittu tää on? Kuka jätkää? Kato. Joo. Mä haluun tämän. Vitu performatiivinen. Ota se. Kestää sua. Mä ihmettelin, missä oli niin halva mua. Joo, tää on joku... Ei yhtä tällä 100 muuten nyt. Siis ihan legiton, tai siis tiedätkö, ei toi niinku legiton, mutta kumipallo, niin toi on ihan legiton. Oi vittu, oha potkasin kameraa. Aha. Pistetään poika juokseen. Ui vittu. Come on, be ready. Oi! Se oli oikein korkeus, näkyy tästä tolleen vittu. No niin, otapa, jatkapa tuossa kuvaa, mistä se kuvaa. Äijä melkein heitti. Joo, paskaa pissee. Noniin. Oi! Rassenbuki vielä. Tässä buki. Tässä on universumin merkkä, että kuuluuko tää juoda nää bisset loppuun. Tää on vika yritys. Noniin. Ai. Pakko juua. Siis mä tykkään siitä, että... Tää on vitun AI taas. Eihän on se niitä niinku muita tilejä. Joo. Ja sitten siinä lukee aina silleen niinku se on joku niinku ihminen, kenet saa... Joo bro, kyllä pirisee siinä. Tuolla on kans komeleivän jäällä, pitää tässä loppuun tuossa kohta. Ai. Nam. Ja ostettiin Heinzia kanssa tänään. Heinz vettä. Suomen pähkinät tuli mukaan. Ettei vaan lopu kesken, niin tässä oli ehkä 20 grammaa jäljellä. Se on muuten lifehack. No. Tehdään näistä perunamuusia. Ai, totta. Ei kun, kanaa sitä crispy semmoista. Voidaan friteeraa. Tää on niinku se sipuli. Tää on muuten se sipuli. Niin, totta. Miks tää on olohuoneessa? Se on ihan naama. Ihan video on. Kato jätkää. Joo. No ei oo joki sisällä, ei. Juu. Mitä? Jaetaan kuva. Ei muuta käsiksi sitten vaan. Mulla on onneksi niitä vajaa tuntibussia ja poika meni toista kertaa tommoselle tiskille. Joo, ei tarvi. Ei vaan. Tossa meidän evää. Paitsi toi on kyllä Aleksiksen, minkä saakin pystyy. Juustooli. Pitäisikö ottaa? Olkaa niinku mua jois. Sä tiedät mihin toi klippi päätyy. Koska nyt taas sai
vähän enemmän pinta-alaa tällä mun hartioille, niin mä nappasin tän jätkän. Aika hyvä. Hyvä, että sit käännetään. Joo, mä voin Ei voi riskeeraa. On hauskaa sekeistä. Tuolla on totakin. Ja talo on hieno. Oho. Aika hieno. Ei no Suomen leijona mulle vittu tuolla tuolla. Yssä. Tässä vitut talossa on Suomen leijona tuolla. Mä oon vähän liavoitunut. Ai. Nyt kun jätän zoom. Tää on paskaa. Ja aina on. Siis ei mua yhtään haittaiskään. Mitä tää maistuu? Mä äsken sitruunalta. Ai ei sitruunalta. Ei se on niinku... Astianpesuaine. Ajattelin sellaista niinku hyytelöä vaan, joka on sulanut. Siinä ei mitään makuu. Siis sä laitat yhden tipan sitruunaa siihen. Jos mä olisin mummo, niin toi olisi varmaan aika kova. Vanhaan kodissa. Mitä helvettiä tuli vittu mun päähän. Se pitää olla taktinen. Ai kun on penkki aivan paskassa. Ai kun on. Tän voi leikkaa. Ai vittu, aika kiva. Se oli yksi. Voi. Se 2 kertaa. Ai vittu kun lähti kuoret sipulista. Ei olis Paavo ylpeä. Ja ei Paavo voi kyllä tulla meidän kaatoon. Oh my. Se meni sinne. Se on seuraavalle yllätys. Holy tough. Ostettiin poikien kanssa lentoliput ja melkein meidät skämmättiin, mutta ei onneksi skämmätty. Meidät skämmättiin, mutta hyväksyttiin. Me päätettiin, että meitä ei skämmätty. Tämä. Ei meitä skämmätty, vaan Aleksis skämmätty. No niin. Itse asiassa pahoittelen, mutta tästä jos sulta otettiin rahat, niin sulattiin myös rahat, niin se on ihan, mä skämmäsin sut, mut skämmättiin ja mä skämmäsin sut. Moi, mä oon Aleksis, mä voin vaan vittua sitä niitä rajoja. Mä oikeesti otan vasta, mä oon pahoillani. Joo, ihan tää väli. Mut joo, nyt jos lentolippu ei saavu 3 päivän päästä, niin we're fucked up. Liian kalliit bussiliput meillä. Kattellaan silloin, mitä tapahtuu. Ai. Tehdään burgeleet nyt. Älä leike ruualle. Toi on sitten sun pihmuuden. Tiedättekö, tää on mahtavaa, kun tää klippaa sen jälkeen, kun me ollaan äsken ruukellattu niiden lentolippujen kanssa, kun ne maksaa 14 € enemmän. Niin tähän kun äijä ostaa 300 € CS-pulpa. 260. Ei Vörtti. Siis paras mitä mä oon nähnyt tässä näin niinku Vörtti ostaa on legit toi Huntsmanit Trust. Tällä kympillä kanssa. Niinku 70 rahi. Niin se oli 12, se oli Niin. Et me voitais mennä 2 tunnin päästä, mutta se maksaa 8 € enemmän kuin et odotetaan 13.30. Ai niin totta, tää ei vaikka kyllä julkaista, että me ollaan mäkkäri. Ei vittu kehtaa. Joo, Jonnet ei muista viime reilin mestaa. Ai. Ihan niin romareissa. Täällä Budjetti laskeli ja meillä on silti yöpaikka. joo, pienemmällä budjetilla, mutta yöpaikka tänään. Tässä oltiin koko yö. Hotelli ulkoilmaventtiili mikä onkaan. Tuo ei jäädä nyt työksi, mihin mennään. Äijä paloa. Sellainen pieni. Sitten tässä alupinen! Oli 15 € plus 40. 17 € kulutus. Niin, mutta pantti vielä hei. Niin 17 on. Kato, Mozart. Ui. Kumpi naista?
Noniin. Tää olisi ottaa käden pystyyn ja sanoa silleen vitu. Noniin. Mitä jätkä? Laukka. Mikä meininki? Lemmikit pitää Tää olla tulee nois rannassa. kidit tuolta. Oi. Takaisin Suomeen vaan. Sun pitää on muuten zoomi päällä. Mitä vittua? Kyllä taas niitti-klippiä tulossa. Onko sellainen... No ei tässä reissussa Onko se muuta sama oo. kuin siellä missä me oltiin? Siellä Kaprissa se, kun... Joo. Kun se ympäriinsä. Silleen tää loput päättyy. On muuten pitkä klippi tulossa ja mulla on yksi palikka akkuu. Onks tossa akku vai? Oo. Joo, mutta mun latori onneksi siis kämpillä. Jacuzzi housuilla. Thank you. Vien. No toi muuten oikeesti on. 2 down, 1 to go. Ei vittu, te enää yhtään täältä vittu. Aata. Sama missä kuin viime paikassa. Ei vittu varmaan onkaan. Tää alkaa Ei maistua kuparilta. Musta tuntuu hyvältä, kun bisse alkaa maistua tässä vaiheessa. Äijä vittu mä oon juonut paljon mun Onnea röökistä, veli. Se on video. Se ilmestyi vaan pimeydessä, että tuli tohon yhtäkkiä tolleen. Oliko se tuffne? Se oli vittu. Ai. Onks viini tallella nyt? Kova video. Ja. Mä Jonkun editan ikkuna on sun niitä. takana. Mä editan. Jees. Mennäänkö me oikeesti sinne? 20 minuuttia. Aleksis. Joo. Niin. Nopea mulla nauha loppuu ihan. Eikö ei lopukaan. Sä tiedät, että haluu lähteä mun varmaan ottamaan. Se kyllä vittu. Sä oot idiootti. Ei kun kato. Noniin. Oliko lämmin? Hyvää vettä. Eli oli lämmin. Oli aika kylmää kyllä. Tai silleen tosi kylmää. Yllättävää. Tästä ihan rannasta. Ei lakkii päähän. Tää vie muu. Ei. Juu, hyvä tonava vesi. Joo. Ilman tota kokemusta ei ois tiiäks voinut elää. Ei. Paras leikkuulauta tällä reissulla kyllä nyt käytössä. Sanoit silloin hyötyä. Kiitos Jari Suokas. No mitä meidän pääkokki? Mitä? Enää mun pitää käydä nopeeta. Lasse töihin. Lasse friteraa pelaa. Meidän raskaan työn raatoja. Ei vittu, mitäkään keksitään. Vitun tyyheet. Ne kyllä jää. Juu. On vitu esteettinen taas. Eiks se oo? Nyt alkaa yhtäkkiä paistaa arska. Vihdoin kun me MP. päästään tältä pois. MP kuin nätti. Se ihan näkemisen arvoinen. Joo, ei tää kauheasti kaduta.
Chin Boys. Levin vuoksi. Chin Boys, juu. Leville. Come on. Ai. Hei, kato. Tuossa on 25. ja 26. Aleksis juo KFC:n Coca-Colaa. Kyllä.